Kolmas lähtö, toinen 65 kohden lämmöveriste mailin ryhmä ajo enintään 14 000 euroa tienanneet pois ja kaksi Trader Photo ja 12 Inerty Johnna autoliikkeellä. Lop 3 Strykna 2 ok 12 ja 65 arvo 80 senttiä. Startti runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle. 3 Combat Pokonen suosikki hakee kepeen askelin johtopaikan. 1 Demolition Jamsen kantaan. Sitten toista rataa 4 Arnold Halm, joka on kolmos suosikki. Tätä kiertää 3.7 Sampa Patii. Hitaasti käynnistynyt 5 Global Option on nyt saanut paikan toisesta parista ulkoa. Ollaan kartumassa etusuoralle. 9 Natural Channel ravaa sisärataa kolmantena. Ja 7 Sampa Patii hehkuttaa nyt kolmannen kautta toisen radan letkan vetäjäksi. Kärjessä jatkaa 3 Combat Boko. Ja se kellottaa avauspuolikkaan väliajaksi 14.0. Lähdetään viimeiselle kerrokselle. Toisessa ulkona 4 Arnold Halma, 3 ulkona 2 suosikki 5 Global Option, 4 ulkona 11 Blue Hills Thunder, 4 sisällä on 10 Top Hills Emille, tätä seuraa sisärataa pitkin 4 suosikki 6 Precious Day ja purkan päättää sisärataa pitkin 8 Pink Princess. Talli karre 800 metriä matkaa maaliin ja suosikin numeron 3 Combat Poco tahtiin on menty koko matka ja se lisää nyt kärjessä vauhtia. 1 Demolition Jam tulee tämän kannoilla, 3 sisällä 9 Natural Tan. Sen rinnalla toista rataa ensimmäisenä 7 Sampa Patii, toisessa ulkona 4 Arnold Halm, kolmas ulkona 5 Global Option, 1000 metriä 14.5. Tasaista menty lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 3 Combat Poco lisää kärjessä vauhtia. Johtaa 5 metrille numero 1 Demolition Jam, 9 Natural Tan on kolmas sisällä, kolmatta on iskenyt kiriin 4 Arnold Halm, sitä seuraa kirissä 5 Global Option ja 300 metriä on kärkihevosella numero 3 Combat Poco matkaa maaliin. Sen takana tulee 1 Demolition Jam, sitten toista rataa kaukana tulee 4 Arnold Halm, sitä kiertää 3-5 Global Option, kolmannessa sisällä näiden sisäpuolella jatkaa 9 Natural Tan ja loppusuoralla 3 Combat Poco johtoa, suursuosikki johtaa ja sen takaa kääntää 1 Demolition Jam kiriin ja ulkoa tulee vielä vahvasti 5 Global Option on saanut kirivaihteen päälle ja tulee haastamaan numero 3 Combat Poco. Rintarinnan tullaan ja ykköseksi pitää 3 Combat Poco. Jatkoa tässä 65 rivissä. Kari Venäläinen, kuvaile vähän Combat Pocon kanssa taktiikkaa, ainakin keulassa mentiin aika reipasta, oliko se etukäteen suunniteltua? No oli joo, että jos tuota päästään sinne ja saadaan tuohon ekakaarteeseen rauhoittaa, niin sitten kyllä ajellaan siitä. Tuossa loppusuoralla kuitenkin tuli aika hyvää vastusta kilpakumppaneilta, oliko sekin suunnitelman mukaista? No ei, nämä lähdet on kovia, että aina siellä joku tulee. Mitenkä matkan aikana, oliko vauhti juuri sellaista, kun kuski halusi vai millainen oli hevosen menovaihde siinä matkan aikana? No mä annoin sen mennä, että mä hirveästi koittanut pitää, että se painaa vähän sitä liikaa, että voi tukehtua siihen. Nyt tuli hieno voitto, viimeksi alla oli vähän vaatimattomampi sijoitus, oliko hevonen eri tuntunen nyt? No oli joo, että nämä pitäisi olla kunnon pakkanen tai sitten ihan kuiva kesäkeli, niin sitten tämä on parhaimmillaan. Nyt tuli ainakin tässä kelissä hieno voitto, paljon onnea. Joo, kiitti paljon. Markku Aron tahdittamana saapuu seremonia paikalle numero 3 Combat Poco, odottaillaan Kari Venäläinen ja vierellään valmentaja Matias Salo. Team Combat Eatistä omistaa, Poco Stables 5 AB on kasvattanut 5-vuotiaan ruunan 14-6 tuloksella tämän vuoden ensimmäinen uran kolmas voitto Combat Pocolle.